Perttu, tervetuloa penkkipunerus.fi haastatteluun. Moikka vaan kaikki penkkipuneruksen katselijat. Sä oot toistamiseen meidän videolla. Niin aivan, se oli 2015, oliko siellä Lahden messukeskuksen edessä. Joo. Olitko silloin jo kehorakentaja? Welcome. Mä olin silloin treenannut pari vuotta jo, että kyllä olin niinku sitä jo ehtinyt harrastaa ihan hyvin siihen mennessä ja kiinnostumaan lajista aika paljon. No sä oot nyt ollut esillä ihan valtamediassakin asti. Kerro vähän tästä sun muodon muutoksesta ja mikä sen esimerkiksi lait sai aikaiseksi ja minkälaisia lopputuloksia tuli. Mä tosiaan aloin treenaamaan silleen suht hetken mielijohteesta vuonna 2013 tammikuussa. Mä oon tosiaan sitä ennen mun saliuraani ennen soittanut rumpuja tosi pitkään, että mulla on niinku tosi niinku varhaisesta lapsuudesta asti ollut semmoinen niinku joku juttu, mitä mä haluan tehdä, missä mä haluan kehittyä niinku päivä päivältä paremmaksi. Sitten useamman syystä ne soittohommat sitten jäi ja mulla tuli semmoinen niinku tyhjiö elämään ja sitten yhden kaverin innoittamana, joka oli alkanut käymään salilla ja saanut jotain tuloksia, niin sai mut sitten niinku lähtemään kokeilemaan salitreeniä. Sitten hyvin nopeasti mä niinku tykästyin siihen hommaan ihan helvetisti ja sitten mä ajattelin, että tästä tulee nyt mun niinku se seuraava niinku iso juttu ja mä lähden rakentamaan sitten kovaa fysiikkaa itselleni ja teen mitä vaan sen eteen, mitä se ikinä vaatii. Ja ymmärsinkö oikein, että olit oikeasti semmoinen hyvin pieni ja hoikka ennen kyllä, salia? Kyllä, että mulla on toi luontainen rasvaprosentti on niinku tosi just alhainen. Että mulla on esimerkiksi vatsalihakset näkynyt jo jonkin verran ennen kuin mä ikin mennyt salille. Mä oon vielä lyhyt tyyppi ja sit siihen vielä tää alhainen rasvaprossa, niin olin kyllä tosi pikkunen silloin. Joo, se lehtihän otti kantaa nimenomaan semmoisen hurjaan muodonmuutokseen. Joo. No olihan se, että paljon sulla esimerkiksi tuli painoa lisää siitä. Joo, ja sit muistutan tässä vaiheessa, että painoa ja se on vaan niinku lukema, että mä oon näin lyhyt, niin se 1 kilo mulla merkkaa vähemmän tai enemmän kuin esimerkiksi 180 senttisellä miehellä. Mutta mun paino on niinku noussut, jos vertaa tähän hetkeen, niin se on noussut nyt mä sanoisin, että vähän päälle 10 kiloa ja mun rasvaprosentti on kuitenkin alhaisempi kuin silloin. Aika hyvä saavutus. Missä ajassa tämä tapahtui? Elikkä tammikuun 2013 aloin käydä salilla, elikkä se on vähän päälle 4 vuotta. Joo. Silloin. Ja joo. Mä muistutan, että mä oon tosiaan ollut sit tästä ajasta 11 kuukautta dietillä, että se on niinku semmonen niinku reilu 3 vuotta, mitä on ollut niinku plussakaloria. No minkälaiset ne oli ne treenit silloin ihan aloittelijana? Et kuinka nopeasti sä pääsit kiinni siihen saliin? Mulla oli jonkin verran niinku tietotaitoja ihan sieltä alusta asti. Et mä oon niinku tiennyt, että pitää treenata lihaksella ja kovaa ja sitten pitää syödä niinku ylikulutuksen, että tehdään sitä lihasta. Sen mä niinku tajusin onneksi niinku ihan siihen heti. Mut olihan se treeni semmoista niinku hakemista siinä alussa tietysti. Ja se lähti oikeasti siitä, että mä aloin niinku googlettaa netistä, että miten niinku lihasryhmät kannattaisi jakaa niinku eri treeneihin ja muuta. En mä niinku oikeasti tiennyt melkein mistään mitään. Sä mainitsit, että sä olit esimerkiksi muun muassa gymlogeja katsellut silloin salin alkuaikoina. Saitko sä niistä paljon informaatiota? Joo, siis mä koen, että ne oli niinku tosi tärkeitä mulle siinä treeniuran alussa antamaan just inspiraatiota mun treeneihin. Niitä kattelin tosi ahkerasti ja ammensin sieltä juttuja tekemisiini. No omalla tavallaan, jos käsitellään vielä nimenomaan kehityskautta ja sitä, että sä oot yksin mennyt salille tai aloittanut sen ihan nollatasosta ja kuitenkin nopeasti sun tuloksia, niin minkälaisia asioita sä nostaisit esiin siellä sitten vielä konkreettisemmin? Mitkä on ne tekijät, millä kuka tahansa pystyisi saavuttamaan sen, mitä sä oot saavuttanut? No se on ehdottomasti toi niinku kurin alaisuus. Mä oon niinku heti alusta asti niinku pitänyt kiinni mun treenirutiineista. Mä oon alusta asti alkanut syömään silleen, niinku, vaikka ravinto oli niinku siinä oli hirveästi puutteita, mutta mä oon alkanut noudattamaan semmoista ravinto-ohjelmaa heti alusta asti, että mä syön tietyn määrän kanaa ja riisiä tietyn aikaa päivästä. Ja sit toki niin kun tietotaito on lisääntynyt, niin alkanut ajoittamaan vähän ravintoa paremmin ja fiksailemaan makroja ja muuta, mutta ei muuta kuin kovaa treeniä ja sitten niin kun syömistä joko ylikulutuksen, jos halutaan kasvattaa lihasta ja sitten jos halutaan polttaa rasvaa, niin alle kulutuksen.
No oliko sun ensimmäisissä treeneissä ja siitä eteenpäin, niin oliko ne perustukset ottaa voimaharjoitteluun vai tämmöiseen volyymiharjoitteluun? Mä sanoisin, että se oli ehkä voimabodausta. Silleen mä pyrin tosi vähän liiankin niin nopeasti nousemaan sarjapainoissa, mutta kuitenkin mä treenasin silleen lihaksella ja se kehonrakennus oli se, niinku, se suurin motivaattori, että mua niinku motivoi enemmän se lihaksien kasvaminen kuin ne voimatasojen kasvu. Mutta se voima oli kuitenkin siellä aika paljon kuitenkin alussa mukana, kun taas nykyään se ei kiinnosta mua niinku paljoakaan. Onko se sun mielestä tärkeää kuitenkin alussa kehittää voimaa? No mä näen, että se on yksi semmoinen hyvä avain siihen, että siihen kehitykseen, koska pitäisi niinku kasvattaa koko ajan sitä treenivolyymia, että se lihas kasvaa ja muuta. Ja mä näen, että se sarjapainojen kasvatus on hyvä keino tähän näin, varsinkin siellä saliuran alussa. Joo, ja sitten nopeasti siitä sitten lähtee sitten viemään sitä enemmän sen bodaustyyliin. Kyllä. No mitä se on se bodaustyylinen treeni? Vähän haastava kysymys, mutta niin. Just silleen treenataan monipuolisesti tuntumalla ja just että hyödynnetään näitä tätä suurta mekaanista kuormaa ja sitten tätä pumppia ja näitä lihaskasvun avaintekijöitä ja noit silleen hyvässä balanssissa treenissä. Joo, siitähän useasti puhutaan, vähän väitelläänkin, että kumpi on se oikea tapa kasvattaa lihasta. Mä sanoin, että molempi parempi. Molempi parempi. Mut kuitenkaan mä en perusta hirveästi semmoiselle ryskäämiselle. Mä mieluummin näen, että on fiksua kuitenkin treenaa ne raskaammatkin liikkeet silleen niin kuin hyvällä tatsilla ja et tehdään sillä kohdelihaksella. No, elopainoisi ja pituuteesi nähden, niin esimerkiksi paljon sulla oli penkki, kyykky, male. Otitko koskaan niissä? Niin kuin... Mä en ole ikinä ottanut missään ykkösmaksimeita, enkä koskaan ollut kovin vahva, mutta mun penkki, mä oon tehnyt viime kehityskauden lopussa, teiks mä nyt 17 sadalla kilolla. Kyykky taisi olla 125 kertaa 7 ja mavessa, sitä mavea mä oon tehnyt tosi vähän niin kuin ikinä, se ei oikein ikinä sopinut mun treeniohjelmaan. Mä kokeilin sitä viime vuoden kesällä ja siinä tuli kutonen 160 kilolla. Joo, eli mä sanoisin, että ehkä ne selkä- ja vetoliikkeet on mulle se ehkä vahvin noista kolmesta. Joo, no kuulostaa kuitenkin ihan suhteessa ihan hyviltä, aika tasapainoisilta tuloksilta noin. No kerropa vähän tästä sun niin kuin rumpaliurasta, koska muakin kiinnostaa vähän. Mä oon paljon seurannut sivusta rumpaleita ja joo, esimerkiksi Dream Theaterin Mike Portnoy. Se on kova. Varmasti kuuluisa, tullekin tuttu tyyppi. Kyllä. Ketäs muita fanitat rumpumaailmasta? Hirveän vaikea, kun en ole enää aika pitkä aikaa ollut näissä kuvioissa mukana, mutta mä itse soitin tosiaan metallia ja tarkemmin tuommoista vähän rankempaa metallia eli death metallia ja oliko kova blästääjä? Olin kova blästääjä ja tuplapasareiden paukuttaja ja kuuntelin muun muassa tosi paljon tämmöistä artistia kuin Nile, joka oli tämmöistä egyptityylistä death metallia ja siinä oli tämmöinen George Colias niminen rumpali, jota fanitin tosi paljon silloin varsinkin. No miten niin kuin tekninen soittaja saat vai onko se nimenomaan nopea soittaja? Mä olin kyllä se sekä että. Sekä että, joo. Sekä että ja se mun treeni, tosiaan se varsinkin viimeisinä vuosina se mun treeni oli oikeasti tosi semmoista niinku kurinalaista myös se rumpujen soitto. Mulla oli niinku tietty treenirutiini, niin mä soitin niinku metronomin ja sekuntikellon kanssa just tuplabasareita ja blastbeattejä ja tämmösiä. Et se oli niinku tosi tämmöistä, niinku, että koko ajan yritetään ylittää itsensä. Et se oli niinku, siis vaikka moni ajattelee, että se on tosi kaukana, mistä mä teen nyt, mutta se ei oikeasti pidä paikkaansa, vaan se on oikeasti tosi lähellä jopa tämmöistä niinku kehonrakennusta. Et koko ajan niinku yritetään pitkäjänteisesti kehittyä jossain asiassa ja ylittää itsensä. No ootko sitten ollut muussakin elämän osa-alueessa niin tosi järjestelmällinen tämmönen tyyppi? Esimerkiksi sullahan oot valmistunut maisteriksikin. Kyllä, ehkä nyt ihan niin järjestelmällinen kuin näiden mun intohimojen kanssa, mutta kuitenkin on silleen niinku tää halu kehittyä ja mennä eteenpäin kyllä välittyy sit niinku muuallakin. Et on tullut tosiaan yliopistossa viihdyttyä se 7 vuotta ja eli kouluja on käyty aika paljon. Mitä duunia sä nyt sitten teet? Mä oon tällä hetkellä ohjelmistokehittäjä yhdessä pienessä firmassa, jossa tehdään muun muassa karttasovelluksia, eli koodari. Ja yliopistossa tosiaan luin maantiedettä, menin lukemaan sitä, koska oli ihan vaan lempiaine lukiossa ja menin kokeilemaan ja sille tielle jäin ja se meni siinä soittohommien kanssa rinnakkain jo hyvin. Ja sit innostuin työelämässä sitten tuosta ohjelmoinnista ja päädyin kuitenkin tommoseen paikkatietoalan yritykseen sitten koodariksi. Joo. Eli vähän liittyy siihen mantsaan kuitenkin. Mitäs koodikieliä teillä on käytössä muun muassa? No,
mä tota teen pääasiassa back-end-koodausta ja Javaa käytän siinä. Joo. Et tota, mähän tosiaan on vasta aika tuore niinku ohjelmoija, että tota, et en ole vielä siinä niin sairaan kokenut, mutta... Vaatiiko ohjelmointi niin matikkapäät? No, kyllä se niinku vähän vaatii semmoista niinku matemaattista ajattelua varmaan. Kyllä mä luulisin näin. Mm-hmm. Mietin vaan, että esimerkiksi onko sä lukenut pitkää matikkaa tai tällaista lukiossa? Mä oon lukenut lyhyen matikan, mutta mä olin siinä kyllä tosi hyvä ja mä sain ihan ällän siitä. Ja tosi niin kuin hyvin hyvällä menestyksellä meni se matikka. Et kyllä mä koen, että mä oon kuitenkin ollut ihan hyvä siinä matikassa. Joo. No, miten sun nykyään sun treenit tai oikeastaan tavoitteet? Että mihin sä tähtää nyt kun oot tommosen kunnon saavuttanut, niin mikä on seuraava steppi? No, mun suurin tavoite on se, että mä haluan vaan niin kuin, kehittää itteeni koko ajan, mutta sitten on nyt alkanut viime aikoina toi kisakuume vähän iskemään myös. Mutta se ei ole mulle semmoinen niinku valtava päämäärä, mutta se olisi enemmänkin semmoinen juttu, mitä olisi kiva kokeilla. Mutta tosiaan toi classic bodybuilding on laji, joka kovasti kiinnostaa ja olen miettinyt, että realistista voisi olla ehkä kilpailla siinä ensi vuoden syksyllä, eli 2018 syksyllä. Ja pitäisi tehdä vähän oikeisiin paikkoihin lisää lihasta ja poseerausta alkaa harjoittelemaan, joka on vähän jäistä vielä. Okei, niin sä sanoitkin tuossa mulle, että sä oot menossa jollekin poseeraustunnille. Joo, mä menen tuon Suski Mantilan no niin, se on tuttu. Yksityisposetunnille oikeastaan 15 päivä tätä kuuta. Joo. Aloitetaan hommat sitten. Kyllä. Sen suhteen. Suski on hyvä posettaja, se on muun muassa Leskisen Jarjakin neuvonut. Joo. Ja itsehän hän on ihan käsittämättömän hyvä tuomaan esiin sitä kehoa siellä lavalla. Kyllä. Ja kun sillä sitä pihviä on, niin se ehkä jopa näkee ja ymmärtää myös miestenkin fysiikasta enemmän kuin ehkä bikiniposettaja ja opettaja. Se on ihan hyvä. Kyllä. No, teet sä hommia PT-alalla myös? En ole kyllä tehnyt lainkaan, mutta olen mä kyllä miettinyt, että se voisi jossain vaiheessa alkaa kovastikin kiinnostaa. Voisi olla kyllä annettavaa joillekin ihmisille ja hirveästi saan kysymyksiä koko ajan. Varsinkin tuohon mun vedin hiljattain tommosen aika pitkän diettiurakan, niin varsinkin siihen diettiin liittyen tuli hirveästi kyselyitä ihmisiltä ihan koko ajan. No, ketäs kehorakennusskenessä oot seurannut niin ulkomailla kuin Suomessa? No, Suomessa, pääasiassa mä oon seurannut ehkä suomalaisia, toki myös ulkomaalaisiakin, mutta just niinku varsinkin treenivuoden alussa Mika Nyyssalo oli tosi iso vaikuttaja ja vieläkin fanitan kovasti häntä. Ja sitten toi Pekka Kotipohja oli mulle semmoinen, joka iski varsinkin siellä alussa ihan mielettömän kovaa. Mä muistan, kun mä olin just alkanut käymään salilla ja mä näin sen First Step-videon, missä hän valmistautui ekaan kehonrakennuskisaan. Ja se oli jotenkin niin vaikuttava näky silloin ja se inspiroi mua kovasti. Mut sit kun toi tietotaito on sit kasvanut, niin sit alkanut kiinnostumaan enemmän muun muassa erityisesti Utti Hietala jutuista ja myös tosta Peter Vileniuksesta, että koen saaneeni heiltä ihan mielettömästi hyvää infoa omaan tekemiseeni. Nimenomaan treeniin vai filosofiaan vai ruokavalioon, mitä sä oot niinku sieltä hakenut? Ennen kaikkea treeniin ja ruokavalioon pääasiassa. Kyllä, kyllä. Mitä sä tänään ajattelit treenata ja näyttää meille? No, mä haluaisin tänään treenata selkää, koska mä koen, että selkä on mun vahvin lihasryhmäni. Mä sanoisin, että se on edellä kehityksessä vähän muista ja mä muutenkin tykkään treenata selkää kaikkein eniten. Varmaan siitä syystä se onkin eniten kehittynyt. Sitä tehdään tänään. Minkälaisia liikkeitä on vuorossa? No, mä aion alkuun tehdä tommosen, se käy myös vähän niin kuin lämmittelystä, mutta myös semmonen niin kuin pumppiliike alkuun. Mä teen tommosen pullover taljassa, superina alhaalta veto taljassa, hässäkän, millä saadaan verta sinne lihakseen ja sitten raskasta kulmasoutua tangolla. Ja sit mä ajattelin tehdä sitä hammer strengthin ylhäältä vetokonetta, mikä on tuolla alhaalla, mistä mä tykkään tosi paljon. Hyvä, kuulostaa ihan suunnitelmalta. Joo. Lähdetään treenaamaan. Yes. Kiitoksia. Thank you.
Aikamoista supistelua jo heti alkuun. Joo. Eli onks sä teksä tolla tyylillä muutenkin, että sulla on tommonen ihan tosi selkeä supistusvaihe siellä? No aika paljon teen kyllä. Joo. Et tota, vähän nyt riippuu liikkeestä, mutta varsinkin tässä näin nyt pulloverissa toimii. Sullahan on hyvä, ettei pumpissa ole latsit. Meneekö ekasta sarjasta pumppi? Meni kyllä vähän. Aika kova. Joo. Tosiaan vähän vaihtelee. Nyt on ollut vähän aikaa sitä, että teen tämmösen kumppaavamman liikkeen alkuun. Joo. Miten sarjatauot? Minkälaisia? No, tässä nyt aika lyhyet, mutta riippuu myös vähän liikkeestä ja toistoalueesta. Että jos tehdään vaikka kulma soutuu raskaalla painolla, niin sit vähän pidempi kuin taas jossain pulloverissa lyhyempi. Mutta aika silleen kovalla temmolla mä yleensä treenaan, että en maleksi hirveästi sarjojen välissä. Tämä on tosiaan mun suosikki selkäliike, ehkä suosikki kaikista saliliikkeistä myös. Thank you.
rupeaa tuntua. Mitä juot treeni aikana? Mä juon Intrazonea ja tällä hetkellä siellä on 60 grammaa Vitargoa. Miten Vitargo ottaa vatsa vastaan sen? Kaikillahan se ei toimi. Tosi hyvin ottaa. Mä oon parhaimmillaan juonut sitä jotain 90 grammaakin treenissä, ei mitään ongelmaa. Ja dietilläkin tosiaan oli 40 grammaa alhaisimmillaan. Tykkään tosi paljon ja koen, että saa niinku virtaa treeniä. Omaa silmää ainakin yksi asia nousee esiin, mikä on ehkä avittanut tuota sun kehitystä, on toi asenne. Että se on niin monella on vaikeaa luoda tollaista oikeesti tommosta, että nyt tehdään asennetta. Siihen mä pyrin kyllä ja on aina pyrkinyt. Yritän niinku voittaa itteni joka toistolla ja sarjalla. Sitten vielä yksi sarja toisella otteella. Just sinne. Hyvältä näyttää kyllä. Näyttää olevan niin kuin oikeasti nyt selkätreenin makua tässä. Hyvä kuulla. En ole ihan liikaa nähnyt vetojani videolla, että ihan jännityksellä odotan, että mitä omaan silmäänkin näyttää. Tähän taas yksi pudotussarja. Paina. Sitten yksi pidempi sarja tuolla painolla.
on tietenkin vakiintunut viime aikoina semmonen ihan hyväksi havaittu kaava, että alkuun tommonen yksi suora sarja isommin romuilla, sit se mitä sillä tulee, ja sit pudotus, ja kolmas sillä, mihin se pudotussarjan paino on jäänyt, niin pidempi sarja. Se on ollut semmonen ihan hauska. Tulee niin monipuolista rasitusta yhteen liikkeeseen. No sulla on nyt vähennyssarjat tässä ollut käytössä. Mitä muita erikoistekniikoita tai mekaniikkoja sulla on ollut? No mä käytän aika maltilla noita erikoistekniikkoita, mutta sitten pudotussarjan lisäksi muun muassa pakkotoistot. Niitä jonkin verran mä teen treenikaverin kanssa aika paljon treeniä. Ja sitten restpauseja käytän. Mm-hmm. Sitten yksi tämmönen hyvä on kans noin klusterisarjat, että tehdään niinku, vaikka niinku 3x10 silleen, että pidetään aina semmonen joku 10-15 sekkaan ennen sarjan välissä tauko ja se viimeinen vasta niinku failureja. Ja näitä vaikka joku pari kolme kappaletta. Tulee niinku semmonen kava pumppi. Mutta voi kuitenkin käyttää sitä kuormaakin ihan hyvin siinä. Se voi olla kävelevä selkä jossain vaiheessa kisoissa. Kuunti on tikkas. Kauan sitten Broidin ensimmäisessä kisossa se hävisi yhdelle kundille, joka oli muistaakseni Mikaakin lyhyempi. Okay. Ja sitä sen lempinimeksi sanottiin Töysän kävelevä selkä. Niin katsotaan, pääset sä siihen samaan merittiin, että vähän on tosiaan Mikaa vähän lyhyempi. Pelkkää selkää sinne vaan, koska sun varressahan se lihas kyllä tietysti näyttää aika hyvältä. Se on kyllä totta, että tuli tuolla Pultsan kisoja kattoessa, katsoin CBBtä, niin huomattua, että pääasiassa ne lyhyemmät kaverit niin oli niinku mallikkaampia. Totta kai poikkeuksiakin on, mutta sen keskiverrosti niin ne lyhyemmät oli niinku enemmän kehonrakentajan näköisiä kuin ne pidemmät klassikodarit. Näinhän se on. Se pituus vaatii sitten niin hemmetisti sitä rakennetta ja lihasmassa, että se alkaa todella näyttää hyvältä. Että helvetin painava, elopainolta oleva kaveri niin todellakaan ei välttämättä näytä mallikkaamman vieressä niin isolta, vaikka absoluuttisesti hän on tietysti valtavan kokonen. Jep. Me haluttaisiin varmaan nähdä, kaikki haluaa nähdä vähän sun käsitreeniä. Voisit vetää jotain hauista ja ojentaa tähän loppuun. Voidaan vetää. Vähän superina jotain. Vedetään vaan. Alright. Tää vaihtaa vähän romu. Selkähauisojentaja. Oliko hyvä reeni? Kyllä oli ihan hyvä. Vähän nopea temposempi kuin yleensä, mutta tuli ihan hyvät pumpit. Joo, sanoit, että sä otat yleensä vielä pari liikettä tuohon sellainen lisää. Joo, ja ehkä mä saatan olla pikkasen hitaampi temponen kuin jo
kameraa siinä vieressä. Joo, ainakin näytti siis mun silmään siltä, että ei todellakaan tauolla mehusteltu siinä, että mentiin kovaa eteenpäin. Kovaa tai silleen nopeasti. Joo, että siinä niin kuin omalla tavallaan voi antaa vähän osvittaa muillekin treenaajille siitä, että jos sarjapainot pysyy maltillisena, niin sitä taukoja ei tarvitse pitää. Sä voit paukuttaa sen treenin läpi lähes tauotta. Kyllä, mutta ehkä molempi parempi kuitenkin, että välillä on hyvä ottaa ehkä intensiivisempiä treenejä, välillä vähän ehkä ehdottomasti kovemman kuorman treenejä sitten pidemmillä tauolla. Me tullaan näkemään sua siis mahdollisesti ensi vuonna kehokisoissa. Toivottavasti näin, että siellä syksyllä 2018 olisi tavoite kilpailla CBBssä. Joo. Sellainen haave. Sulla on oma YouTube-kanava, sä teet siellä myös jonkun verran videoita. Aloitin tuossa ihan tota hiljattain, joku pari kuukautta sitten varmaan 4 videoa sinne saanut aikaiseksi tähän mennessä. Tuleeko sinne treenivideoita myös? Olisi tota kiva saada kyllä niitä, ja hirveästi porukka on kysely, varsinkin semmoisia, missä olisi kuvattu treeniä, ja pölisisin siihen päälle. Toivottavasti saadaan tämmöisiä kanssa aikaiseksi joskus. Kiitoksia Perttu oikein paljon vierailusta. Kiitos kovasti Jukka, että sain tulla vieraaksi. Nähdään jatkossakin. Nähdään. Morjesta. Moi.